huomenta. Kello tulee kohta 7 lauantaaamuna. Laslo heräsi äsken kuselle. Samalla katoin sokerit, niin 5,7 näytti, niin täytyy vähän evästää. Vedin vähän sämpylää ja nyt tosta sitä unnon maitoa eikä mitään vettä. Joo, mitäs siellä on lämpötilat ulkona? Ei nyt vielä lähetä mihkiä, täytyy ehkä pari tuntia yrittää vielä torkkua ennen kuin aurinko nousee. Hyvä keli, ja siellä on vähän on pakkasen puolella ja sisälläkin tarkenee. Tuolta puhaltaa. Pimeä on ulkona. Joo. Ei tässä. Hienosti meni eilen ajoissa nukkumaan hyvissä ajoin. Mitäs oli puolen yhjurakin jotain? Ai. Mutta joo, ei tässä muuta taas ole selitettävää. Tänään puuhastelemaan ja katsellaan. Mitä se päivä tuo tullessaan? Ainakin se voi pienen rapulan tuoda ja pöönän saa nähdä, jos tänään vielä pari olutta ottais. Näihin maitomaisiin kuviin.